Sulla ei lotta korva jottain, hei, ja hoidurilla. Ja tyhmä oisin ollut, jos osattomaksi jäi. Viisaana sanoin heille näin. 48 sitten tanssikielto purettiin, mutta siinäkin oli edellytyksenä, että piti tehdä... Piti olla ohjelma, tunti ohjelmaa 1,5 tanssia. Joo, sivistävä ohjelma. Sivistävä, juhlapuhetta ja kansaa sivistävä. rullalausuttaa ja muuta. Joo, ja jos ei saatu valtakunnallisia voimia kehiin, niin sitten naapurikylän parhaat voimat. Usein ei saatu. Niin, usein ei saatu oman kylän parhaat, kyllä. Kyllä. Ja itse asiassa mä ajattelimme, että me tässä nyt voisimme demonstroida teille nämä sodan jälkeiset iltavat. Sella lailla. Korsun isoin mies puettiin naiseksi. Että olisi niinku keikkaa pukannut siihen. Hei, älä hakka! Nyt soi samba! Tämä tanssi on kuin meitä varten luotu. Nouse Veikko, Matu Veikko. Tahdon näyttää sulle oivan samban ensiaskeleet, näin se menee. Yritetään